Seuraavaksi Parkano ja sitten alkaa Lepakkoluola. Vähän jännittää. No niin, loppuhan se matka vihdoin. Nyt on saavuttu Lepakkoluolaan. Tuolla on aikamoinen meininki, ihan crazy meininki tuolla sisäpuolella. Mä tulin käymään tässä ulkona. Haukkaan raitista ilmaa. Mut ei siinä. Matka oli lyhyt ja kiva. Ja meikä jatkaa tästä iltaa seuraavaan otokseen. Nyt ollaan Lepakkoluolassa. Lähdetään tän mun nolon pokkarin kaa kattoo, ketä tuolla näkyy. Kaikki varmaan nauraa. Kaikilla muilla on järkkäri. Mulla on pokkari. Tämmönen ihan pinkki. Tuo nyt. No niin! Tollako sä kuvaat? Mulla ei oo rahaa. Mulla loppuu muuten akku. Siis tollako sä oot kuvannut kaikki sun vlogit? Ihan kaikki. Mulla ei oo mitään muuta. Ihan oikeesti? Oikeesti. Auts. Vitsi. Hyvää huomenta Suomen kanssa. Huomenta. Okei, kello on. Paljon kello edes on. Varmaan 3 kohta. Mä en tiedä, onko tää hyvä tää makoilu. On se kohta 3:30. Se on 15.21. Mulla loppuu muuten akkukin tästä. Niin huomenna, että vaan halusin toivottaa. Ja nyt... Älä kaiva mun nenää. En mä kaiva sun nenää. Mitä? Miten se on värinen? Oh my god. Ollaanko me Tiny? Ollaan, me ollaan Tiny Chatissa. Oh my god. Marista. Se 2 porokkaa. Tök. Aika nopea oli. Aleksi OMG, ihanaa. Just missä sit kuvan? Sunkin No niin, on ihan hyvä juttu kuule. Kato mua kamerasta. Tää näyttää siltä, että sulla on aika vitun iso nenä tässä kyllä. Kenen kamera tää on? Moikka Lalle, Ella, Lella, Lalle. Mä oon Korva. Ja... Karva. Kormis, harmis. Jussi! Joku